Moi, tervetuloa tämän jakson pariin. Mä oon nyt Ilonan luona Jyväskylässä. 12V Ilona haluu järjestää sen parhaalle ystävälle Pihlalle yllätyssynttärit. Se tapahtuu siis tänään. Ilona on kohtulos koulusta kotiin. Mun pitää nyt mennä piiloon sen huoneeseen ja pistää yllätys pystyyn. Naama peruslukemille. Nyt yllätetään Ilona. Moi Ilona. Mä oon tunkeutunut sun huoneeseen. Oh my god. Saanko mä sun käden? Mä oon Valtteri. Moi. Tiedätkö mitä Ilona? Sun unelma toteutuu tänään. Tää on VTV. Tervetuloa mukaan. Anna tulla. Mikä fiilis? Oh my god. Saaks mä? Joo. Hyvä. Hei, tästä tulee upea päivä. Sulla on upea unelma. Onks ihanaa? Moi, sä oot sulonen. Okei, kun totta puhutaan, niin Ilonan kyyneleet tarttu myös muhun. Tutustuessani Ilonan huoneeseen mä opin enemmän hänestä ja yllätettävästä Pihlasta. Mä oon niin onnellinen. Tällaista reaktioa mä en oo pitkään aikaa yllätyksessä nähnyt. Mitä sun pääs pyöri, kun sä näit meidät täällä? En mä ikinä uskonut, että se tulee oikeesti toteutumaan. Mikä Ilona sun unelma on? Mä haluun yllättää mun parhaan ystävän tai tehdä sille yllätyssynttärit. Minkälainen tyyppi Pihla on, jos sä nyt kerrot kolmella sanalla? Se rakastaa kaikkia eläimiä, just hevosia, ja se on tosi empaattinen ja se ymmärtää toista tosi hyvin. Eli siis varmaan aika samanlainen kuin sä, ja siksi te ootte ystäviä. Ja se, mitä me tehdään nyt, on se, että me haetaan juhlakoristeet, juhlaherkut ja tarjoilut. Mitä Pihlan synttäreillä pitää olla? Karkki. Hoituu. Ihan superhyvä synttäripäivä tulee tänään, vai mitä? Joo. Noni. Juhlan kunniaksi Ilonan huone laitetaan uuteen uskoon, sit kaupoille. Okei, kärry on nyt ainakin täynnä herkkuja, mutta mehän halutaan, että Pihla yllättyy tosi paljon. Joo. Niin, pitäisikö tehdä sun huoneesta ihan erinäköinen? Joo. Mitä värejä? Ihan kaikkia. Mikä on sun lempiväri? Pihlan lempiväri on vihreä ja mun lempiväri on ehkä pinkki. Okei, no molempia ainakin löytyy nyt toistaiseksi. Mennään niillä. Juhlapaikkaa koristellessa mä tajusin, että en ole ikinä täyttänyt näin montaa ilmapalloa. Ei varmaan Ilonakaan. BFF-kansio. Tosi paljon erilaisia kuvia. Tämähän on hyvä kuva. Kumpi siinä on? Pihla. Oi, no ihan selvä. No mikä on teidän yhteinen juttu? Mitä tykkäätte tehdä yleensä? Mehän kaikkea. Aina jutellaan. Aina kun me ollaan yökylässä, niin me katsotaan Netflixiä tai... Ja sit me aina hiertaan toisia. Mistä te tykkäätte jutella? Kaikesta. Joo. Hii, kiva. Täällä on kauhea ilmapallo tehdas meneillään. Miten menee valmistelut? Hyvin. Siis Piho tulee yllättyä niin pahasti vai mitä? Joo. Se ei usko silmiään, kun se näkee tämän huoneen. Hevostallille Mars. Eli tää on Pihlan ratsastalli, jossa se käy yleensä ratsastamassa. Pihla tulee tänne ihan just. Mennään kattoon. Pihla avaa tän oven sisälle. Kävelee käytävää pitkin kohti tallia. Ja sitten chimchalabim tussitaululla lukee onnea Pihla. Ja pam! Yllätys on siinä. Nyt mä sain vahvistusviesti, että Pihla on tossa ulkona. Ja miksi ovi? Moi Pihla! Moi! Tiedätkö mitä? No? Mun nimi on Valtteri. Okay. Ja tää on VTV, eli villien toiminen Valtteri. Ja Pihla, sun parhaalla ystävällä Ilonalla on sulle vähän uutisia. Ilona! Moi! Moi! Moi!
sä oot mun paras ystävä ja mä halusin yllättää sut VTV:n kanssa yllätyssynttäleillä. Nyt me mennään eka ratsastamaan ja sit katsotaan mitä sen jälkeen tapahtuu. Onneksi olkoon pihlaa! Yes, Ilonan yllätys pihlalle sujuu suunnitelmiin paremmin. Tässä mä näin ekaa kertaa, miten upea ystävyys näiden kahden nuoren naisen välillä vallitsee. Ei muuta kuin... ja hevosen selkään! Ilona ja Pihla ratsastaa tuolla nyt tallissa. Kauheita laukkaa. Ne vetää näin. Vai ravia. Ehkä ravia. Mä jotenkin pääse yli tosta, miten hienoa se on, että Ilona käyttää sen oman yhden tilaisuutensa siihen, että se saa tuoda toiselle ihmiselle jotain hyvää. Että jos mietitään, että millainen on oikeasti ystävä, niin kuin hyvä ystävä, niin selkeästi semmoinen niin kuin Ilona. Ei varmaan ihan jokaiselle tulisi ensimmäisenä mieleen, että hain VTV:hen, mutta en toivokaan mitään itselleni, vaan toivon mun parhaalle ystävälle. Ratsastuksen jälkeen nopeet juorut ja sitten juhlapaikalle. Saa avata paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Pihla, paljon onnea vaan. Nää nyt sun synttärit, onneksi olkoon 13 vuotta. Bravo! Lastenskumpat laseihin, karkkien ja miljoonan muun herkkutarjoilun pariin. Skål päivän sankarille! Mä voisin siis viettää pitkän tovin kuunnellen näiden keskusteluja, ja nyt mä haluan tietää enemmän tyttöjen välisestä ystävyydestä. Bileet on hyvässä vauhdissa. Onneksi olkoon vielä Pihla. Hei, nyt mä haluan tietää teidän ystävyydestä. Missä te olette tutustunut? Tai me ollaan oltu niin kuin ihan ykkösluokassa lähtien, niin rinnakkaisluokilla. Mutta sitten kun Pihlan iskä muutti tuohon periaatteessa meidän ihan naapuriin, niin ehkä sitten piikillä. No te hengaatte tosi paljon. Te olitte kuulemma viime kesänä joka päivä melkein yhdessä nukuitte teltassa ja trampalla ja mitä kaikkea hullua. Mulla on ennenkin ollut silleen, ennen Pihla jotain parhaita ystäviä, mutta ei ne ikinä ollut silleen niin läheisiä tai ollut niin paljon kenenkään kanssa. Tai kukaan ei ole ymmärtänyt niin paljon, tai sille ei ollut kuitenkaan sama ikinä. Niin, te olette tosi samanlaiset sitten. Tosi samanlaiset ja tosi erilaiset. Niin se menee. Aikaa. Niin se menee ystävyys. Pihla aina tsemppaa mua ja käskee mua yrittämään ja että ei saa luovuttaa, koska mä oon tosi perfektionisti ja kriittinen itselleni. Niin sit se yrittää aina olla silleen, että anna nyt hei vähän niin kuin, että ei sun tarvii noin kovaa rankasta itseä, että se menee hyvin ja... armollisuutta. Niin, ja sit se aina kuuntelee mua, jos mulla on joku juttu. Ilona, miksi sä halusit yllättää just Pihlaa ja miksi tää haave on sulle tärkeä? No, itse asiassa Pihla ja mun toinen hyvä ystävä yllätty mut viime vuonna mun niin kun omilla yllätyssynttärijuhlilla, niin mä olin tosi otettu ja se tuntui ihan ihanalta, niin mä haluaisin nyt Pihla kokea sen saman tunteen. Mä en kestä. Nää on niin fiksuja ja sympaattisia tyyppejä. Täällä on Pihla sulle Ilonalta pieni synttärilahja ja sun pitää istua tän pallon päälle, että sä saat sen. Ole hyvä. Apua! Okei, kato mikä se on. Joku juttu. Se on huulikiilto. Tiettekö te miksi? Smart, no. Koska te pitää laittaa sitä tänään. Te tarvitte sitä tänään. Mitä? Täällä on teille loppuhuipennuksena pikkujutut. Tästä mä en tiedä mitään. Mä en niinku tiedä tästä. Molemmat istuu samaan aikaan viilat ja pallojen päälle. 2, 1. Teille illalle vähän ohjelmaa. Nyt mä lähden täältä menee. Te saatte kahdestaan viettää ihan parhaan synttäri-illan. Te menette kahdestaan leffaa. Ja koska te varmaan syötte noin kulhot tyhjäksi ennen sitä, niin tässä on teillä vielä vähän matkaa. Oh my god! Hyvää synttäriä, tytöt! Pitäkää kivaa. Varmasti. Ilona ja Pihla jäi viettää ihan parasta synttäripäivää. Niin kaunis ystävyys.
olipa hieno olla osana tätä ja tutustua tyttöihin. Nähdään me ensi jaksossa. Moi!